Nelostulppi, kolmostulppi, kaksoisritti tältä mestarilta alkuun. Siitä kertyy pisteitä. Kolmoisaksel, kaksoistulppi. Ei anna Jevgeni Brajanille mitään ilmaiseksi. Lyhdoilman jälkeen 1,65 pistettä perässä ranskalaista. Ja kolmoisaksel. Ja kolmoisluts. Kolmoisflip, kaksoistulppi. Kolmoissalkko, ylösvartalo hieman etupainoisena, mutta mestarin tavalla hän sen hallitsee. Oi tätä askel-jalkatyöskentelyä. Mahtavaa. Ja kaksoisaksel. Kaksoisritti. Ja nyt lähti. Ja tässä on mestari. Huimaa. On suuri onni seurata tällaista taidon näytettä, paineen sietokykyä, taiteellisuutta. Kyllä on loistavia nämä kaksi miestä ja kaikki muutkin. Ja Brajan siinä tarkkana katselee ja näkee kyllä totaalisesti, mitä Jevgeni on tehnyt. Ja kyllä itse pistäisin lanttimilikon Jevgenin puolesta. Brajan on loistava, niin on Jevgenikin. Jevgeni on vaan niin paljon monipuolisempi. Jalkatyöskentely, eläytyminen, tämänkin musiikin, kun rytmi vaihtui, musiikin luonne vaihtui, niin mies heti siihen mukaan, ilman minkään valtakunnan
vaikeuksia. Ja tähän tämä alkuun pisteitä kerännyt yhdistelmä. En tässä nyt pysty edes luettelemaan, mitä tuosta tulee pisteitä. Kyllä hän näytti, jos eilen valittiin väsymystään, niin kyllä oli poika nukkunut hyvin viime yönsä. Ei tänään ollut väsymyksestä tietoakaan. Ei todellakaan. Mahtavat henkiset kyvyt kaiken teknisen taituruuden ohella. Ihana katsoa näitä taiteilijoita. Ja varsinkin kun nämä pojat ovat niin erityyppisiä. Ja tässä nelostulppi. 9,0 perusarvoltaan ja siihen kolmoistulppi 4,0 ja vielä kaksoisritti 1,5, ne kaikki yhteensä ja laatupisteet siihen päälle. Ja kolmoisaksel ja siihenkin kaksoistulppi perään. Ihan vaan pisteitä varmistaakseen, mitään ei annettu ilmaiseksi. Toki tuomareiden ja teknisten spesialisteiden pisteet eivät vielä ole tulleet. Eilenkin olisin Lanttinin lyönyt Jevgenin puolesta ja silloinkin olisin ne menettänyt. Niin voi käydä nytkin. Hän oli Schuberia 1,65 pistettä perässä lyhyen ohjelman jälkeen, joten se on myös ajettava kiinni pisteissä. Kyllä, ja Jevgenillä toki oli myöskin yksi selkeä helpotus. Kolmoisritti jäi kaksoisritiksi, mutta nämä askelsarjat, en tiedä. Itse kyllä nousisin ylös ja taputtaisin katsomossa ollessani aivan ehdottomasti. 224,43 on hänen yhteen. 71,05, teknisistä 80,76. Kylläpä ne menivät nopeasti nämä osa-aluepisteet. Ja siinä meillä mestari ottaa jälleen omansa. 227,14 ja kärkeen Jevgeni Plushenko, Venäjä. Ja hänen jälkeensä vain yksi luistelija on